No niin, terve taas kaikille. Kolmas jakso Lättäjalasta lähtee nytten. Ja tänään se päivät päättyy valitettavasti. Ehkä joidenkin mielestä se on turha nyt tappaa eläinrääkkäystä varmaan, mutta itse se lähti meidän kimppuun tulemaan alun perin, niin tämä on pelihenki. Jos minun kimppuun käy, niin minä sitten puolustaa itseäni totta kai. Ja nyt ollaan niinku jossain ihan randomi paikassa, en tiedä missä mennään, mutta tulee yö, pimmeitä. Ja toivon mukaan nyt saa aina elukoita nyt löydettyä tähän. Jossahan pari elukkaa, niin mennään sitten mökille järven rantaan jonnekin kämppimään tämä loppuhuntti. Mutta veikkaan, että tänne ollaan tällä tien päällä, kun on jakso. Hyvä nuotio tähän. Alkaa sen verran paleilta, niin tarvitaan lämpöä. Näin, kerätään värisuudessa samalla. Eli jos nyt hyökkää meidän kimppuun, niin ei haittaa. Nyt niinku mulla on sen verran medikki, että mä voin tankata se iskuja aika tarkasti. Kunhan nyt ei pääse karkkuun, että mä saan yhtä osumaan, sitten ärsyttää. Mutta niinku muuten, jos se tulee päälle, pari kolme damaakkiä siihen, se on mulle ok. Tää on nyt niinku sen verran heikkona tuo mölli. Möllykkä, iso jalka, lättäjalka, karvanaama, karvaturpa. No niin, mennään tähän nuotiolle sitten. Täällä ollaan sarekkäissä, jos se hyökkää yllättäen. Nyt niinku täällä ei oo kameraa, mikä piippais. Niin se voi tulla niinku ihan naamalle yhtä äkkiä. Ei olisi yllätys. Ja jos täällä on kolmas tuommoinen torni, en tiedä kyllä missä se on. Eikö? Aha, oltiin liian kaukana. Ei nousu tuo lämpötila ees. Eho lämpö, sen verran alalla tarvittaa lämpöä. Ei täällä kyllä mitään näe. Hiljasta on nyt tämä alku. Ei niitä elukoitakaan, ei missään niitä. Minkä ne on mennyt? Niitä tarvii, niitä ei oo täällä sitten. No, luotetaan, että tänään minä osun sitten ja mä saan tapettua sen ammuksia. Tai sitten löydettää joku torni, mistä saadaan joku 10 panosta. Se on aika ratkaiseva homma tässä kohdassa. 10 panosta. Aika varma tappo jo. No niin, alkaa olla ruumilämpö optimissa. Eli lähetään taas. Lähetään vaikka nyt tuosta kuuta kohti. Nyt se niinku mennään vähän tuonne kotia päin, mutta ei se haittaa. Täällä me tässä kuitenkin ollaan. Se hyökkää kyllä jossain kohi ihan varmasti. Joo, siitä niinku kuulitte. Lättäjalka lähestyy varmaan, se tulla huuti jossain. Se voi niinku kiertää meitä jostain, eli nyt on niinku riski lähteä sen luo, koska se yleensä tulee tosi vuita päälle. Joo. No, antaa tulla tänne päin. Nyt meillä täällä vaan ite niinku metällä. Elukka metällä. En nyt halua välttämättä ampua sitä vielä. Aha. Mistä mä en ammu? Elä tosta kertaa. Mitä? Mitä se teki mulle? Repiikö se muuta housut pois vaan? Minnekä se meni? Nyt en nähnyt yhtä, minne se meni. Teki niin vähän damaakiakin meihin. Se vaan lähti jonnekin. Tuo oli huono treidi tuo. Ei sano yhtä damaakkeen. Tosi huonosti meni tuo homma. Oli varekäis, vaan mikä mulle, että se onkin kaksi? Mä niinku pukas, kun mä otin joo. Mä otin kartan käyttöön. Nyt tämä ei ammu sitä, kun mulla on tämä joo. Se pukas tuo inva vaan. Eli en tehnyt itse mitään väärin. Peli vaan nyt tuossa kusas vähän. Ui saatana. Mikäs täällä on? Tämä on niinku spawni täällä päin. Eli täällä on niinku meidän koti käytännössä tuolla. Nyt pitäisi ruveta tekemään sitä damakee. Ihan niinku oikeesti, mutta mä en niinku jaksota, kun mä kiertelen ja etin sitä. Joo, jos nyt ammuttaan sitten yksi flare siihen, lähetään perään siitä sitten, se on aika lailla sillä selvä se iso jala elämä. Tai jos saadaan kaksi flarea molemmat osuutta, niin aika hyvin voidaan sitä seurata. Jääs täällä, eikö täällä on tämä meri sitten. Täällä voi olla elukoita täällä rannoilla. Ja sitten täällä ei oo mitään.
revon tuli ja hienon näköisiä. Ja kankit olen tyhmästi tehty, mutta ne näyttää aina hienolta. Taas on niinku tuo ilma pukannu. Aina kun ottaa mapin, niin niinku näette, tuonne tulee kakkonen. Tulee grilli kätteen. Aha. Entäs nytte? No nytte se toimii, okei. Joo. Ei löydy elukoita. Ei oo täällä rannalla, ei oo tuolla metässä. Oho. Jossa niinku... Uskassa kävi joku. No mennään tonne... Vähän kotiin ja päin takaisin. Nyt tämä metäripys tulisi elukka vastaan. Minä ammun saman tien sen. Nyt on lähellä. Mikä se, oliko se... Mä en nähnyt mikä, oliko se peura. Sarvet oli ainakin. Mä oon tainnut ampua. Mä en niinku halua kuluttaa ammoja. Koska niinku... Täällä on niin pimmetä. Ei minnekään, voi samperi, minnekä se karkas. Aha. Eikö mä pääsin helposti karkkuun? Täällä on niin pimmetä, että mä en näe. Se pääs karkkuun, okei. Okay. Olipa niinku taas... Mulla niinku yksi paikka oli ampua. Mutta otin niinku varman päälle. Halusin niinku ampua sen varmasti, enkä liikkeestä tuolleen. No. Mennään nyt eteenpäin. Otellaan uusia elukoita ja uusia hyökkäyksiä. Se kohta varmaan tulee taas jostain. Nyt pitäisi vaan saada niinku ansamaahan oikeesti, koska se houkuttelee isoilla aina tuohon mökin luokse, kun laitetaan siihen ympärille. Ja nää pyörii sit täällä. Mä kyllä enää yhtä missä mä oon. Aina tuolla tällä... Nyt mä oon takaisin. Mitä mä tuolla oikein pyöriin? Perskärpäinen täällä ympyrää juoksen. Mä nyt tässä on mä ykköskamera, joo. Ja nyt ollaan niinku käytännössä turvavesillä. Hyökkäykset, kun mennään tuonne mereen, järveen, lätäkköön. Jaahas. Nyt tuolla. Mutta sekin niinku pääs karkuun. Nui helposti juos pois. Naavaroikkuu. Eli nyt niinku näköjään tuo peura ampuminen on tosi vaikeeta, koska se on niinku niin saikky ellään. Se pääs karkuun taas. No. Tuoda sen perälle, kun se on niin nopee. Aha. Miksi mä tänne hyppäsin? Joo. Nyt on kyllä taas tylsä homma, kun ei tapahdu mitään. Mutta tänne mä sen tapaan. Meni tähän jaksoon tunti tai niin mä tapasin tänne. Se on ihan varma. Se on luvattu ja... Muutenkin... Tämä sarja niinku... On hyvä päättää 3 jaksoon. Nyt te vaan sitten odotellaan... Hyökkäyksiä. Siinä se kettu on tuolla järven pohjassa. Siellä on jölli tuolla jossain. Se varmaan hyökkää kohta. Ei kyllä tähän hyökkää tuolta ainakaan noin näkyviltä ei tule. Nyt pitäis vaan saada se niinku liha oikeesti onnekin se houkuttelee se aina tänne. Tai muuten on vaan tämmöstä niinku pitkäveitteistä hommaa. Tää niinku joutuu ehtimään itse sitten. No niin, tulepa nyt edes kerran silleen tuota läkyviltä. Mä lähden sen, sitten mä lähden perään. Nyt on lähellä. Nyt on lähellä tuossa jossain. Tänne sieltä nytten. Okei. Hei. Mä annan tahallisen iskeen. Mä tipun järveä, okei. Mua on sitten sittenkin antaa... Tää niinku lähtee karkkuun. Mä näen sut siinä puskassa. Tuo oli vaan huono, saanko mä yhtä kutia siihen? Niinku miksi mä en ammu? Onko mä tähtää näin paskana? Nyt osuu. Osuu. Tuo oli hakuammuntaa. Niinku näette... Tuolla niinku takaperi pakittaa ja ampuu, se ei osu kunnolla. Niinku ne kudit lentää niinku... Minne sattuu, tuolla kohta aamu, eli...
Se on sitten tehokasta aikaa tappaa se. Mutta mä niinku pelottaa, kun mulla loppuu ammot kohta. Astut sanossa kameran luona tuossa. Tänne nyt sitä päälle. Noniin. Tää mennään siihen ehkä kolme kutia. Mutta ne oli niinku tosi epätarkasti ammuttu, koska tuossa paketin varmaan kolme meni ohi jonnekin ihan reisille. Ja no, nyt kun tulee aamu, niin varmaan lähdetään sitten hakemaan ammuja jostain. Niinku mikä kamera piippas? Ei oo tuo, ei oo tuo, se on niinku pakko olla tuolla tuo kiintäkänä kolma kamera. Sillä se ottaa ruokkaa, mutta ei oo lihaa mitä ruokittaa sille. Ja se voi myös tähänkin niinku tulla tuon lihankin perässä. Joo. Sillä on noin 20% HP:tä. Nämä ammot kyllä pitäisi riittää siis, jos mä ammun niinku tarkasti. Mutta niinku sitten mulla ei ole muuta, millä mä saan damakee siihen. Eli niinku tässä on niinku semmonen varaplääni. Yksi liha ainakin pitäisi saada. Tai lähtee sitten tuolla, jossa on sen luola. En kyllä muista missä. Niinku se voi, sillä on mun muistimukkaan ammojakin taas olla. Niinku nuo luutitkin aina vaihtelee randomisti saveen mukaan. Mutta nyt lähettää. Nyt on aamu täällä. Mulla on kyllä niin kylmä, että mä menen tuonne mökkiin lämmittelemään äkkiä nopeasti. Sitten lähdetään sen luolalle. Mennään sinne. Matkalla tavoite löytää yksi lihakimpale. Ees. Yksi. Please, yksi anna. Ees. Joo. Jölli on viimeksi nähty tässä kameralla. Tuossa mikä se kamera on. Niin se voi olla tuolla jossain suunnassa. Lähdetään sinne kohti. Ja niinku katsotaan karttaan, niin tätä jokki, kun seuras, niin pääs perille. Siellä on semmonen luola. Niin siellä on oltava jotain luuttia. No lämpö nyt kehoa. Lämpöä vaan. Joo, 25 ammoa. Tämä on yksin peli. Niin se on aika tehokas toi yksi kuti. Kaksi mediikkiä. Unelma olisi löytää sieltä luolasta mediikkipäkki, ammoboksi ja tuo lare. Sitten ollaan niinku, sitten ollaan vahvoilla pojat. Mutta nyt lähdetään isojalaan kotikonnuille. Jos nyt ihan väärässä on, niin se on tällä päällä, niin kuin täällä tämän joen päässä. Voi olla myös väärässäkin, mutta nyt lähdetään tänne. Se niin voisi samalla myös hyökätä meidän kimppu, kun tässä menee. Joo. Ainakin ollut tosi huono jakso alku kyllä. Mennyt vartti kohta. Pari hittiä vasta. No, tässä on vielä aikaa parantaa tää hommaa. Nyt on kyllä ahasta. Elää ainakaan, että päältä nyt hyökkää mennä. Hyvä, kun hyppäis niskaan jölli. Joo, näyttää kyllä tutulta tämä. Hypitän tälle, jos tämä auttaa jotain. Joo. Nyt pitää niinku tuosta mennä. Täältä kiertää. Niistä päästään tämän kivikon yli tästä. Oliko se sittenkin täällä päin? Ja kyllä se oltava, joo, kyllä se on täällä. Ollaan oikeassa paikassa. Tuo nimittäin tuo ristitula näyttää. Se on tuttu maamerkki. Meni sinne vaan hakemaan kamaa, te muistin mukaan se on myös semmonen lyhty. Sinne voisi tehdä oman semmosen pesäänkin myös. Niinku suojapaikan. Ja varmaan täällä päästään jölliä ei tavata. Ellei se osten luolaa mennyt syömään. Tuolla piilossa on semmonen paikka, kohta näette. Tämä niinku löysi ite. Täällä vaan hypii ja huomasta aha. Täällä on semmonen piiloluole. Näin mennään tänne. No niin.
Ja joo, kyllä, rifleammoja. Kelpaa. Ja medikkipäkki. Miten me nimitti? Ai, tuli kaks. Aha. Täällä on, mitä? Tää kolmas. No tuo oli kyllä... Nyt meillä on kolme medikkiä, joo. Ne voi tappaa meitä enää. Sitten on tommonen singali flare. Noniin. Hyvä, nyt on lyhty päälle. Tämä varmaan ehkä antaa meille myös lämpöä. Ei anna. No niin, nyt ollaan valmiita. Lähdetään kohti surman suuta. Nyt se kaattuu. Nyt se paskapersi kuolee. Tori kielen käyttö, mutta... Elämä on semmoista. Välillä tulee rumia sanoja. No niin, ootteko valmiita? Flare kätteen. Heti kun nähdään, ammuttaan tämä, lähdetään perään, se kuolee sitten. Voin olla aika varma. Eli nyt te voidaan katsomassa unohtaa se elukka. Sitä puhe on täällä joku peura, nimittäin piti ääntä. Mä kuulinko minä varhoja? No täällä voi olla jossain elukka, antaa olla. Eiks oli tuo... oli lintu. No niin, nyt te alat tulla tänne lättäjalka. Voit tulla ihan mistä haluat, ei kiinnosta. Kunhan minä pääsen sen perään, niin se on ok mulle. Et se ei lyö mua maahan ja karkkaa. No niin. Eikö vaan tänne nyt, haloo. Tänne sieltä. On tämäkin niinku kauhupeli, joka piti olla pelottava, mutta nyt täällä jahataan itse sitä itse henkilöä täällä. On tämä kyllä silti vielä pelottava, kun se yllättäen hyökkää. Ei näy lähettyvillä. Tuo puoli on puhas. Nyt eikö mennä takaisin tuonne vähän kotiin päin. Tai no, mennään täällä keskellä mehtää. Mulla on ihan samaa, kunhan mä saan tapettua sen ja... Tämä sarja päättyy sitten. Ei niinku sillä, että nyt tämä olisi huono peli, mutta niinku... Aika pelimekaniikka oppii kerran, että mä pelistekään tosi tylsäksi. Eli niinku... Se on sitten vaan sen tappaminen enää jäljellä. Alussa tietenkin uutta, kun pitää opetella kaikki. Eikä tiedä taktiikkaa välttämättä, silloin se on mukavaa, mutta... Nyt tässä kohtaa tämä oma tämmöstä... Tämä niinku huntti on käytänyt toisinpäin tässä. Nyt haataan sitä. Ja taas on kohta kylmä täällä. No, hyvä nuotio. Se nyt ei niinku... Paljon meidän matkaa hidasta tuo. Noin. On se kumma. Sitä nyt ei enää missään täällä, kun mä haluan sen tappaa. Voi voi voi. No, mennään vaikka iltaan asti. Nuotio on tosi kuumana, hyvää. Lämpee ukko nopeasti. Oliko tämä sittenkin akka, en muista. Täällä on vaan tälleen kahtelleen, se ei pääse yllättämään mistään. Ellei se puussa ole sitten. Älä ottaa niinku ääniä, kyllä kuuluu koko ajan. Mutta nuo on varmaan ottaa lintuja sitten. Kello on 3:30, eli kohta tulee pimmeitä. Itse niinku ei välttämättä hyökkää edes tämän pelin tunti, eli se niinku päivällä yleensä hyökkää. Sitten voi niinku nytkin, se on vähän hope, että se voi olla niinku ujo nyt tulemaan päälle. Eli on tämmöstä jahtaamista. Koittakee kestää. Aito kyllä ihan väärä kurssi mulla. Tänne päin. Noniin, eessäpäin kuuluu jölli huultoo. Ja arvatkee mitään. Minä lähden sinne päin suoraan. Suoraan surman suuhun. Ei kiinnosta nyt. Kunhan tulee niinku sivusta päälle. Joo, nyt on lähellä tuossa on takana. Noin. Terve vaan kaikille. Se on klapaa täällä jälleen. Uuden Minecraft-videon pariin. Osuin, tuli hieno klutsisotti. Vaikka olikin tyhmän näköinen, mutta joo. Nyt antaa se hyvän minua kerran. Miten se on noin nopee, saamari? Mä saan sitä kiinni.
Voi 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 morjes! Missä on mä puussa? Mitä? Mä jonkin ilmaan jäin kiinni, näittekö? Se meni tänne päin. Tuli vaan tässä huonoa ammuntaa, en tiedä osuinko yhtä kutia. Noniin. Eikö pääs taas karkkuun niinkö? Joo. No sain tamaakin ehkä 2% tehtyä. Se on harmi, kun se niinku täällä metässä se pääsee niin nopeasti karkkuun. Niin se on vaan huonosti. Toinen hommakseni näette sen niin kallioiden läpi juoksee se jeti. Sen minä olen myös huomannut. Ja sitten niinku saattaa tulla sisällä olla piilossa nytte. Tulla kiveen sisälle. Se on myös niinku vähän surkea. Mutta joo, mennään tänne jonnekin vuorille päin sitten. Otettiin yksi damage. Mutta saatiin treidattua tarpeeksi damage, että niinku me täällä puhu HP kesken. Joo. Nyt ollaan jossain korkealla. Täällä ei passa niinku persille, tämän kuole tänne. Joo. 21 minuuttia mennyt. Ja tämä hunti on niinku käynnissä vasta. Alkamaisillaan. Aha. Tuonne ei näköjään voi mennä. Selvä homma. Nyt tämä sitten. Tämä on tosi niinku vaihto. Pitää tosi itseasiassa mennä. Se muuten niinku hyppää tämä ukko itestään tyyliin. Noniin, näyttäkää nyt tuleppa kimppu. Meillä on yksi flarekuni. Eli yksi niinku tankkaus on niinku tällä luvassa, jos osuuttaa. Silloin se ei tule meidän päälle, se vaan lähtee karkkuun, niin kuin olette huomannut. Aha. Ei niinku mistään pääse pois. No mennään takaisin, mistä tultiin, jos se tulee päälle sitten, en sitä tiedä. Jos lähtee alkaa hyökkää täältä vuorilta meidän kimppu, se on aika mukava. Tuota allalta tulee ylöspäin. Olisi helppo uhri meille. Mutta eipä se tulee. Varovasti näin, ei niinku varaa tätä saa mennä ripata ottamalla Valdamaakin, se on niinku viimeinen mukaan. Noniin. Ja nyt vaan metäistys jatkuu taas. No, ite limitti, nyt meillä on 2 nuotia jo, hyvä homma, tikkuja riittää. Nyt niinku mennään tänne mökille päin vähän takaisin. Jos se olisi täällä niinku minun ja mökin välissä nytte. Jos sitä niinku se ketun raato houkuttaa edelleen, niin se voi olla täällä. Ja onneksi se on niinku tässä jaksossakin huutanut aina ennakkoon, missä se on. Niinku paljastaa oman sijaintinsa mulle. Ei tule entään yllätykseen. No äskenhän se kyllä hyppäs naamalle aika yllättäen. Jaa. Kello 9 pelissä, okei. Okay. Eikä lättä jalkaa näy taas. Palossa kyllä on. Nyt kun se tulisi, on hyvä sauma. Itkee se iho alle suoraan. Alkaa tuossa maakin nyt kurnia. Ihan huolella. Nälkää pukkaa. Ja niitä niinku elukoita, jotka täällä ei näy. On se kumma homma. Niinku vieläkin voisi ottaa yhden keturaadon kyllä syötiksi. Houkuttimeksi. Joo. No. Ehkä se on täällä päin. Niinku tässä saveissa se on aika usein ollut täällä just täällä meidän mökiin lähettyville. Onko se nytten? Se kuullaan kohta, kun se karjassa se varmaan, jos se on täällä. Ja sitten myös kamerat piippaa merkiksi siitä. Niin kuin näette, ei yleitä. Ei ihan. Se on niin lähellä, mutta liian kaukana. Come on, please, anna se lihaa mulle. Nää voisi vaikka puukottaa tuon isoilla hengiltä lopussa. Jos hyvä tuli käy.